Joo, eli mä oon Kampin K-Marketissa. Pyörin täällä karkkiosastoilla, limuosastoilla. Täällä on tehty jotain muutoksia näihin järjestelyihin. Kävin täällä vähän aika sitten ja hieman niin kun järkytyin siitä, että miten paljon täällä on karkkia. Koska siis tässä on yksi osasto. Tässä mun toisella puolella on limut. Ja tuolla näkyy irtokarkkiosasto. Ja tässä on yksi karkkihylly. Aika pitkä. Täältä löytyy lisää. Näihin on kaikki laitettu karkkia. Tuohon on laitettu karkkia. Sitten tässä on tämmönen kaksipuolinen hylly. Tässä on taas lisää karkkia. Sitten tässä on jäätelöä, karkkia. Ja jätskien päällekin on vielä laitettu karkkia. Ja täältä nyt sitten löytyy satunnaisia tarjouksia mistä milloinkin. Laskin, että tässä kaupassa on 8 kassaa ja 4 niistä kassojen edessä on joku näistä karkkihyllyistä. Eli siis käytännössä kun sä menet puolelle näistä kassoista, niin sä kävelet jonkin ison karkkihyllyn ohi ja sä et pääse tästä kaupasta pois ilman, että sä kävelet karkin ohitse. Ja nyt vaan ajatuksena siis se, että aika vaikea tehdä niinku hyviä ja oikeita valintoja, jos meidän niinku kaupoissamme tämä karkkitarjonta on niinku tätä luokkaa. Ja nyt vielä makeisvero poistuu vuonna 2017, joten tästä tulee entistä halvempaa. Joten tulevana suuhygienistinä mietityttää, että ei ihme, että ihmisten hampaat on huonossa kunnossa. Ja tässä on helppo olla mainoksen uhri.